Mikael Agricola syntyi Pernajassa, joka on nykyään ruotsinkielinen kunta itäisellä Uudellamaalla. Pitkään onkin kiistelty, puhuttiinko Agricolan kotona suomen kieltä ollenkaan. Agricolan kirjoittama kieli on täynnä svetisismejä, eli ruotsin mallin mukaisia kömpelöjä ilmauksia, joten on arveltu, että hän ei puhunut suomea äidinkielenään. Nykyään kuitenkin uskotaan, että Agricolan kotona on puhuttu suomea tai pikemminkin jotakin hämäläismurretta, ja että hänen teksteistään löytyvät svetisismit johtuvat hänen käyttämästään käännöstekniikasta.